Moikka! Mä oon Sini Vanhala. Ja mä oon Ilmari Satolainen. Ja me päätettiin lähteä tutustumaan merikaupungin jalkapallokulttuuriin. Eli seuraavat 5 viikkoa te pääsette meidän matkassa tutustumaan KTP:hen. Ravadinga uudestaan. Ravittaa Latosen ja pelaa sitten vasemmalle. Paavola, keskityspaikka. Ja sieltä lähtee keskityspaksiin. Mäkijärvi Tervetuloa takaisin KTP paluu huipulle -dokumentin pariin. Tämän perjantain jaksossa vieraaksemme saapui KTP:ssä pelaava Antti Mäkijärvi. FC Hongan kasvatti siirtyi pelaamaan KTP:n riveihin vuonna 2019. Edellisen kauden päätteeksi hän onnistui tärkeässä paikassa ja oli isossa roolissa joukkueen liiganousussa. Jaksossa pääsimme muistelemaan Mäkijärven kanssa viime kautta pelaajan näkökulmasta. Yes. Eli tervetuloa takaisin meidän dokkarin pariin ja tänään mun vieraana on Antti Mäkijärvi. Tervetuloa. Kiitos. Yes. Mitkä on sun ensiajatukset Kotkasta, kun sä oot tosiaan espoolainen ja saavuit tänne sitten? Ensiajatukset, mä en ihan hirveästi tiennyt Kotkasta ennen kuin mä tänne muutin. Et olin kerran, muistaakseni, pelannut täällä joskus vuosia sitten, niin en ihan hirveästi kaupungista tiennyt muuta kuin just, että ehkä Meripäivät ja KTP oli ainoat asiat, mitä mä täältä ennestään tiesin. Joo, eli ne legendaarisimmat. Kyllä. Mikä on sitten sun paras paikka Kotkassa? Tai semmoinen lempipaikka, mikä tässä on muodostunut? No Arto Tolsa ehdottomasti. Joo. Ei ole vielä mitään muita erityisiä paikkoja. Joo. Sitten, mitä biisiä soitat kopissa ennen ottelua? No mä en soita henkilökohtaisesti, tai mä en kuuntele omista kuulokkeista musaa enää kopissa ennen peliä. Meillä on sitten meidän kopin DJ:t hoitaa sen homman, soittaa kaijarista, että niillä soittolistoilla me mennään ennen pelejä. Ja. Mikä on sitten paras muisto junnuvuosilta? Varmaan Nike Premier maailman lopputurnaus vuonna 2008. Me oltiin silloin 14-15-vuotiaita. Päästiin ensimmäisen suomalaisen joukkueena tähän kyseiseen Nike Premier maailman lopputurnaukseen. Mä en tiedä, kertooko tämä turnaus monille mitään, mutta se oli hieno kokemus. Pelattiin Manchesterissa Englannissa ja siellä oli muita huippujengejä mukana, muun muassa Juventus ja Real Madrid ja Manchester United, vaan niin kuin muutama mainitakseni. Et oli huikea kokemus sitten pelata siellä. Ja jääkö sulle joku joukkue, ketä vastaan pelasitte, niin hyvin mieleen? No Real Madrid oman suosikkijoukkueena päästiin pelaamaan niitä vastaan silloin ja se jäi varmasti niin kuin parhaiten mieleen. Ja Real Madridista, kuka on sun lempipelaaja? Eden Hazard. Yes. Sitten sä pelasit ulkomailla Saksassa. Minkälainen kokemus se oli sulla? No oli kyllä tosi hieno kokemus. Kaiken kaikkiaan, että aina oli unelmana päästä pelaamaan ulkomaille. Ja sitten tuli tällainen mahdollisuus, niin halusin ehdottomasti käydä niin katsoa sen kortin. Ja melkein 3 vuotta viihdyin siellä ja paljon jäi käteen muun muassa. Niin oppi uuden kulttuurin, uuden kielen ja muutamia. Ja kasvoi ehdottomasti niin kuin henkisesti siellä, että siellä joutui vähän niin kuin pärjää omillaan ja sopeutua sitten uudenlaiseen ympäristöön. Että ja. Hyvä kokemus. Onko sinä jotain, mitä sä kaipaat Saksasta? No, ehkä se futiskulttuuri on se, mitä mä kaipaan. Että se oli neljäs korkein taso, mutta sieltäkin silleen, niin kuin siellä huokui se, että jotenkin tämä on niin kuin iso juttu täällä ja futis on siellä ihan niin kuin selkeästi ykköslaji. Ja sitten toki ei pääse Saksaa enää puhua niin säännöllisesti, että sekin on vähän kenen ruostuu, että ne kaksi asiaa ehkä. Ja olisiko sinulla jotain kaupunkia, mihin sä haluaisit mennä Saksassa käymään? No Münchenissä en ole käynyt ja Kölnissä en ole myöskään käynyt, mikä on luonnon kiva paikka. Berliinissä ollaan käynyt, se oli tosi makea paikka, ja haluaisin uudestaan lähteä. Ja ehdottomasti haluan uudestaan mennä Saksaan käymään. Ja. Ei mitään erityistä niin kuin kaupunkiin. Ja. Eri paikkoja olisi kiva käydä katsomassa. Ja. Sitten jalkapallollisesti, niin mikä oli semmoinen suurin oppi, mitä sä sait sieltä ja mitä sä kannat edelleen mukana? Vaikea sanoa.
Voit sanoa useammankin. Joo, no ehkä päällimmäisen jäi se mieleen, että piti sit vaan, niin kuin, se oli ihan erilainen ympäristö, ihan niin kuin erilaisia asioita painotettiin siellä, niin ehkä se, että sit vaan niin kuin, piti sopeutua siihen. Se, niin kuin, se ei auttanut mikään muu, että ulkomaalaisen pelaajan tuli sinne vieraaseen maahan niin kuin, jotenkin valittaa asioista tai kertoa niille, miten niin kuin, hommat pitäisi tehdä. Siellä vaan, että se, niin kuin, sinne mentiin sillä asenteelle, että tämä asiat tälleen näin ja tähän on sopeuduttava tai sitten muuten täällä ei niin pärjää. Ja. Sellainen, niin kuin, sellainen mentaliteetti jäi sieltä niin kuin, ehkä sun niin kuin, isoiten käteen. Ja oliko just jotain niin kuin, joukkuetta, mikä oli semmoinen niin kuin, mukava kohdata tai sä oodit sen kohtaamista? Saksassa vai? Ja. Ei ollut. Itse asiassa mä olin tosi kauan aikaa siellä loukkaantunut, että mulle ei niin kuin, ihan hirveästi edes pelejä kertyä siellä, että ei tullut tollaista tänne. Ja. Ehkä no jos pitäisi jotkut sanoa, niin näiden Bundesliga-joukkojen kakkosjengit ja sellaisia, että niitä vasta oli kiva pelata. Okei. Oliko sulla sitten jotain henkilökohtaisia tavoitteita edellisellä kaudella ja toteutuiko ne? No mun henkilökohtaiset tavoitteet oli nousta KTPn kanssa Veikkausliigaan ja ne toteutui. Että mulla ei mitään ihan niin kuin tällaisia tarkkoja henkilökohtaisia mitään maalimääreitä. Okei, mä ajattelin, että 10 maalia olisi kiva tehdä ja se toteutui, mutta kyllä niin kuin, jos mä olisin tehnyt 0 maalia ja me oltaisiin noustu Veikkausliigaan, niin se olisi ollut mun niin kuin, tavoitteen toteutuminen. Että se oli ihan selkeästi se mun maali viime kaudella. Oletko sitä asettanut seuraavalle kaudelle Veikkausliigaan jotain tavoitteita? No en ole mitään niin kuin samanlaisia tavoitteita asettanut. Ehjä, hyvä kaus on niinku, mennään päivää peli kerrallaan ja ei mitään sen kummempi tai tarkempi. Joo. Minkälainen tunnelma sulla oli, mitä sä muistat siitä ennen teidän niinku sitä toista kohtaamista TPS:n kanssa, kun ensimmäinen liigakarsinnan ottelu oli päättynyt nollaan? Ja minkälainen sun tunnelma oli sitten ennen sitä viimeistä kohtaamista? No olihan se silleen jännittynyt, että se oli niinku kauden viimeinen matsi ja kaikki muut fudikset oli niinku Suomessa sit niinku pelattu ja se oli käytännössä sellainen viimeinen matsi, mitä voisi kuvitella, että kaikki katsoi ja et siinä niinku ratkeaa se, että kuka pelaa ja missä. Et se on silleen niinku, se oli iso matsi, se ei ollut vaan niinku siitä, että kuka voittaa ja kuka häviää, vaan se, että niinku kuka pelaa missäkin seuraavalla kaudella. Niin siinä oli sinänsä niinku kyllä paljon pelissä, että vähän jännittynyt fiilis oli, mutta et kyllä mulla oli sellainen fiilis kuitenkin, että jäi siitä ekasta osaottelusta ehkä sellainen fiilis, että kyllä me tää vielä hoidetaan ja mulla oli se sit selkeä päämäärä myös ennen sitä tokamatsia. Minkälaiset voitonjuhlat teillä oli sitten liigakarsinnan jälkeen? Et oliko ihan kevyet vai menikö sitten pidemmän kaavan kautta? Kyllä me ihan pidemmän kaavan kautta mentiin. Ja. Sitten meillä on yksi video, mikä me halutaan näyttää ja kysytään sen jälkeen vähän lisää kysymyksiä. Yes, ja nyt päästään Antin kanssa katsoa vähän viime kauden lopputunnelmia ja vähän kyselee sitten fiiliksiä sen jälkeen. Ainakin äänestä päätellen ja lauloista päätellen alkaa jo luottoakin löytymään siihen, että TPS tämän hoitaa. Rabadingai. Pyyhtiänä, Rövedingä juudestaan. Ohittaa Latosen ja pelaa sitten vasemmalle. Paavola, keskityspaikka. Ja sieltä lähtee keskitys. Järvi poskee! Mäkijärvi poskee pallon maaliin! Antti Mäkijärvi! Ja tämä ottelu on tasan 1-1! KTP tarraa kiinni liigapaikkaan! Ja nyt on ilo ylimmillään kotkalaiskannattajien joukossa! Jos oli TPS:n maali upea, niin on nyt tämäkin! Yes. No niin. Nyt kun pääsit katsoa ton pitkästä aikaan, en tiedä kuinka pitkä aika on viime kerrasta, niin minkälaisia fiiliksiä sulla herää tosta? No toki onhan tota pyöritelty tässä näin ton nousun jälkeen ja kyllähän se aina niinku lämpimät fiilikset ja niinku tunteet nostaa pintaa, että olihan toi niinku ihan
ihan oikea lopetus tolle kaudelle. Ja ei sitä niin kuin koskaan kyllästy katsomaan. Ja jos palataan ihan just tuohon hetkeen, niin minkälainen fiilis sulla oli tuossa maalin jälkeen? No kyllä se aika lailla tuntui, että aika pysähtyi. Sitten vaan lähdettiin niin kuin juoksemaan sinne kulmalippua kohti ja kaikki kerääntyi sitten kasaan sinne. Ja se oli sellainen, sanoin kuvaamaton fiilis. Ja muistatko sä itse tuosta maalintekohetkestä mitään vai onko se jäänyt sellaiseksi? Niin kuin? No kyllä mä sen muistan. Kyllä mä muistan sen, kun se pallo lähti siitä päästä ja mä katsoin, että se upposi. Ja sit... Kyllä mä sen muistan. Ja. Miltä sulle tuntuu näin, että sä oot kuitenkin aika niinku ratkaiseva tekijä ollut tuossa pelissä? Miltä se sitten tuntuu, että oot ollut noin isossa roolissa tuossa liiganousussa? No totta kai se on tosi hieno asia, että noin tärkeässä pelissä pystyy sitten auttamaan tuollaisella maalilla nostaa tätä hienoa seuraa sinne, minne se kuuluukin. Muistatko, että mitä muut pelaajat tai valmennustiimi sanoi sulle tuossa maalin jälkeen? Siis ei mitään, me vaan sitten halailtiin sen maalin jälkeen ja pelin jälkeen ja juhlittiin yhdessä. Et yhdessä me sitten niinku kuitenkin se tehtiin, että mä satuin sitten tekemään sen ratkaisevan mahalin, mutta se duuni, mikä me tehtiin yhdessä koko kauden aikana, niin sit se vaan niinku, se oli vaan sitten pelkkää juhlaa. Ja palataan vielä nyt tähän tulevaan kauteen. Niin kuka on sellainen joukkue tai mikä on sellainen joukkue, ketä odotat eniten, niin kuin että kohtaatte? No, mun on pakko sanoa oma rakas kotiseura FC Honka. Mä en ole koskaan pelannut heitä vastaan. Ja. Et mielenkiinnolla odotan kohtaamisia heitä vastaan. Ja. Eli sitä jäädään odottaa ensi kaudelta. Kyllä. Hei, kiitos paljon, että saavuit tähän meidän pikkudokkariin. Ja toivotaan, että pääsee kohtaamaan Honka ja se on hyvä matsi. Yes, kiitos. Kiitos.